Kuvat melasuosta saavat puhua itsestään. Kun kesäkuussa tehtiin luontoselvityksiä melassuolla, havaittiin seuraavat lintulajit. Tervapääsky ja hömötiainen, mitkä molemmat ovat erittäin uhanalaisia. Sekä pyy, töyhtötiainen, närhi, kurki, palokärki, niittykirvinen, sepelkyyhky, käki, käpytikka, sarvipöllö, metsäkirvinen, haarapääsky, rautiainen, kulorastas, mustarastas, punakylkirastas, laururastas, punarinta, pajulintu, tilitaltti, sirittäjä, hernekerttu, mustapääkerttu, lehtokerttu, talitiainen, sinitiainen, kuusitiainen, pyrstötiainen, hippiäinen, varis, peippo, punatulkku, pikkukäpylintu ja vihervarpunen. Minä voin lisätä teerin, jonka ulosteet kuvasi. Kaikki tiedämme, että meidän on luovutettava fossiilisista polttoaineista. Tarvitsemme enemmän muun muassa aurinko- ja tuulivoimaa, mutta ei toimivan ekosysteemin kustannuksella. Tiedämme, että meidän on vaalittava kaikki luonnon hiilinielut. Soita pitäisi suojella ja ennallistaa. Metsiä ei saisi avohakata. Kun otamme kaikki nämä tosiseikat harkintaan, tiedämme, ettei melassuolle saa pystyttää aurinkovoimalaa. Aurinkovoimala kuuluu paikkoihin, joita me ihmiset jo aiemmin olemme ryöstäneet luonnolta. Melassuo on joskus pilattu ojittamalla, mutta vuosien mittaan luonto on ottanut sitä takaisin. Onneksi me Salon seurakunnan jäsenet omistamme melassuota. Ilman seurakunnan lupaa siihen ei rakenneta aurinkovoimalaa. Muistakaamme, että meillä on vastuuta luomakunnasta, eläimistä ja kasveista. Me tarvitsemme toisiamme. Ilman eläimiä ja luontoa ei ihminen myöskään pysty elämään. Jumala on luonut melassuon ja kaikki siellä elävää, sammalmättöineen ja eläimineen. Älkäämme tuhottako tätä kaunista naapurissamme olevaa keidasta.